Morjesta kaikille ja tervetuloa Mönkijävarikon YouTube-kanavan uusimman videon pariin. Ja tällä videolla kumotaan vähän myyttejä, tai oikeastaan kerrotaan vaan suoraan, kuinka Mönkijän pohjapanssari on tarkoitus toimia, miten sillä kuuluu niin kuin ajaa. Koska Mönkijän pohjapanssarihan ei suoranaisesti ole pohjapanssari, vaan liukulevy. Eli paljon kysymyksiä tullut tästä, miten pohjapanssarilla voi ajaa, mistä sillä voi ajaa, kannattaako pohjapanssari hankkia. Vastaus on kyllä. Jos sä ajat maastossa, sun täytyy hankkia pohjapanssari. Ellet sä ajaa jotain todella selkeitä uria, missä ei ole vaaraa, että ne kannot pääsee töksäyttämään moottoriin, vaihdelaatikkoon, periin, vetareihin tai yhtään minnekään, niin silloin hankitaan pohjapanssari ja yleisesti käytetään Iron Balticin pohjapanssareita, maailman suurin pohjapanssareiden valmistaja, myös kaikki meidän myymät panssarit on käytännössä Iron Balticin panssareita syystä, että hyvä laatu, hyvä saatavuus, hintalaatusuhde, kestävyys ja siinäpä ne oikeastaan tärkeimmät. Mutta jos lähdetään nyt puhumaan pohjapanssarista, niin pohjapanssarin tarkoitushan on toimia Mönkijässä sille, että sä voit ajaa kivien ja kantojen yli ja Mönkijä liukuu siitä yli, siitä esteestä. Iron Balticin pohjapanssarit on tehty HDPE-muovista. Ne painaa 16-20 kiloa riippuen vähän Mönkijän mallista. On tehty kovaan käyttöön. Ja nyt on tarkoitus, että kun sille Mönkijälle, jossa on pohjapanssari, ajetaan esteiden yli, niin se, jos kuvitellaan, että tässä on kanto, tässä on pohjapanssari, niin se ottaa siihen kiinni ja se liukuu siitä yli. Eli tämä muovilaatu on semmoinen liukas, mikä saa sen Mönkijän liukumaan kivien ja kantojen, puiden, oksien, muiden Mönkijöiden yli, ihan mitä tahansa siihen esteeksi tulee. Eli puhutaan liukulevystä eikä pohjapanssarista, vaikka yleisessä kielessä pohjapanssarista puhutaankin. Eli sä voit ajaa kovaa, pohjapanssari ottaa iskun vastaan, menee siihen päälle ja liukuu yli. Tässä videolla nähdään Ville, miten se vetää Outlanderilla tällaisen ison kiven yli ja nimenomaan liukumalla. Tämä on se tapa, millä Mönkijän pohjapanssari toimii ja miten sitä kuuluu käyttää. Eli sä voit ajaa sillä kovaa esteiden yli ja liukua niistä yli. No nyt jos me lähdetään katsomaan, miltä se Mönkijän pohjapanssari sitten oikein näyttää, niin pohjapanssari nousee tänne ylös asti, ihan tänne vinssille asti. Edessä on käytännössä kaikissa Iron Balticin pohjapanssareissa tuplakerros, koska tämä kohtahan se ottaa kaikkein eniten iskua vastaan. Täältä löytyy myös tukivarsien suojat, mitkä suojaa tukivarsia sekä vetoniveltä. Sitten jos me lähdetään katsomaan tänne ihan alle, niin näistä Mönkijän pohjapanssarista löytyy niin sanotut valumareijät, niin kuin näkyy, sieltä tippuu vettä nytten, mutta myös huoltoreijät, mikä tarkoittaa, että sä voit tehdä esimerkiksi öljyn vaihdon irrottamatonta pohjapanssaria. Ja yleisesti Mönkijän pohjapanssarit rakennetaan 2 tai 3 osasta sen takia, että mahdollisia huoltoja varten se on helppo irrottaa pala kerrallaan. Ja Mönkijän pohjapanssari tulee Iron Balticilla kiinni tämmöisillä pyöristetyillä, mikähän tämän nimi olisi, holkki, mikä pultataan sitten kiinni. Ja näitä saapi lisävarusteena, näitä varsinkin täältä eestä välillä aina kuluu. Ja tossa et saa hyvin nähdä, miten tämä tuplakerros tässä keulassa on ottanut kiviä vastaan. Ja ottaa niitä jatkossakin vastaan. Pohjapanssari on tarkoitus kulua ja niin kuin elää siinä Mönkijän mukana. Ja niin kuin nähdään, niin katsotaan tuolta sivusta. Esimerkiksi sivussa pohjapanssarin kulmat on taivutettu, mikä tarkoittaa, että se pohjapanssari nousee tänne esimerkiksi jalkamuovien yli, mikä suojaa sitten sitä itse Mönkijän osia. Sama sitten takana, vähän lumista, erilliset metallisuojat täällä takarenkaat ja sivussa. Ja sitten löytyy itse pohjapanssaria tässä takaperän suojana. Otetaan vähän lunta tuosta eestä, niin nähdään paremmin. Eli se pohjapanssari suojaa vetareitten molemmat puolet takana ja sitten itse koko tuon takaperään tuosta. Siinä semmonen
yksinkertainen selitys pohjapanssarista, eli liukulevystä. Eli sillä voi ajaa liukua esteestä yli. Sitä on tarkoitus käyttää sille, että sillä liuutaan esteiden yli, eikä pelkästään törmätä siihen esteen. Toki järkipäähän, elkää vetääkö satasta päin kiveä tai 60 päin kiveä, siinä voi käydä huonosti. Vaan ajakaa järkevästi, mutta muistakaa, että se pohjapanssari kyllä oikeassa kulmassa järkevällä vauhdilla ajettaessa liukuu siitä esteen yli. Ja jos se ei liu siitä yli, se voi jäädä kanttaamaan siihen esteen päälle, jolloin omalla painonsiirrolla saadaan yleensä se sitä esteen yli menemään sitten. Mukavaa, kun katselitte videon. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä sulle. Tätä on aika paljon kysytty tätä pohjapanssariasiaa. Ja pohjapanssarin asentaminen mallista riippuen, mönkiästä riippuen, 20 minuuttia tunti pohjapanssari asennettu. Helppoa ja kivaa. Tuosta linkistä löydät kaikki meidän mönkien varikon pohjapanssarit verkkokaupasta. Mene katsoa niitä, jos sulla ei vielä niitä ole. Alkuperäiset muovit, mitä mönkiässä on, ei ole pohjapanssari. Ne on vaan niin sanottu kiven iskusuoja. Ei kestä yhtään osumia eikä liukumista. Elkää luottako niin. Mukava, kun katselitte videon. Nähdään seuraavalla videolla. Se on morjens!